Sehän on vaan pääasia, että niin ihmiset pääsee näkemään, että kuinka ennen tehtiin näitä vanhoja hommia. Silloin kun on se pula-aika, niin ei tarvi niin kun ihmisten niin jostain saada lisäainetta, niin kun ei ollut viljaa, kun Halla vei viljan, niin ne keksi niin, että tämmöistä. Tästä voidaan joka sorttia ruokaa tehdä, leipoa sekä niin tehdä ruokaa. Lusa, millä nyljetään tämä nila tästä irki, ettei mene tuo kalvo rikki. Ja nyt kun saadaan tämä, niin tämä kuivataan sitten ja jauhetaan ja pistetään tuommoiseen kangaspussiin, kun tuossa on toissa, ja hakataan tuommoisella nuijalla. Loppu sitten, ja mitä menee läpi puhdas kangas alla, kun heilutetaan tuota seulaa, niin se on aina silloin valmista. Jos niin kuin leivotaankin, niin tarvii niin hienoa olla, että se sulaa, kun se taikina on niin tehty niin pienemmäksi, mutta että niin kuin puuroonkin, niin sitten se tarvii hienompaa olla. Ei, no tässä juuri menee tämä kaikki hieno läpi, juuri tuot seulasta. Sitten loput, mitkä ei mennyt, niin ne laitetaan tänne ja hakataan taas niin kauan, kun ne menee kaikki läpi. Kyllä se täytekakkukin on mennyt, niin kyllä mä joskus niin, kun mä leivonkin niin. Tämä leipominenhan on hyvin tarkkaa siinä suhteessa, että täytyy vilkaista taivaallista kuusta, että minkä näköisenä se on, että se ei niin onnistu loppukuulla ollenkaan. Että siitä ei saada tämmöistä leivän muotoista niin millään loppukuussa, että kun se leviää uuniin ihan. Nyt minä rupean tässä niin kuin pettu taikinaa niin kuin vahventaan. Tämän ensimmäiseksi, kun tämä nyt on 2 litraa on tässä ämpärissä vettä. Mutta se saa niin kuin alkukäynnin tällä pienellä hiivalla. Niin tähän tästä pettujauhoa. No ja tämä on näin karkeet nyt, mutta huomenna kun on leivä paistettu, niin ei näykään näitä enää näin karkeena siellä leivässä. Kottelen, niin mä näen, että minkä verran niin ei tarvii lisätä niin kuin pettujauhoa ja samoin ruisjauhoa samas suhde juuri se 22%. Niin. Kun se niin kuin vielä ohenee tuosta vaan lonkalta heitettynä. Sitten, että se nousee nyt sitten, että mä pistän tuonne palan siihen, ei ala niin isoa tarvitse tuommoinen palanen, niin piisaa. Ettei taas sitten, niin no toi on ollut vähän niin kuivaa. Pistetään nyt vähän reilummin tämän kerran, että tulee pulleempia leipiä. Ja jossain on vielä. Niin. Aika paljon tuhkaa tuonne alle ja tämä kuuma tuhka lämmittää sieltä juuri, niin sitä paistamista vielä sitten. Sen aikaan se leipominen alkaa. Aamuyöstä yleensä niin, että sitten töihin pääsee muihin, kun saa.